Jaha, ja sitten viimeistä viedään. Ja. Tässä on kyllä nyt semmonen bändi, että periaatteessa tätä ei tarvitsisi niinku periaatteessa. Tätä ei tarvitsisi niinku millään tavalla oikeastaan kertoa, mutta minä nyt kerron kuitenkin, kun aloitin tämän ja kuuntelin tämän levyn. Olen minä tätä bändiä kuullut ennenkin, mutta kyseessä on brittiläinen yhtye, ja brittiläisistä yhtyeistä kaikki tietää Iron Maidenin, Motörheadin ja Judas Priest. Ja tämä on sitten varmaan sitten niistä se seuraava. Bändin nimihän on Saxon. Brittiläinen heavy metal hard rock yhtye, joka perustettiin Yorkshireissa vuonna 76. Ja se on 80-luvulla ollut yksi suositumpia NWOBHM-tyylin edustajista. Saxon on yhä aktiivinen live-yhtyö ja se on saanut nauttia uutta suosiotaan Inner Sanctumin albumin myötä. Ja diskografiahan on hurja. Levyjä, Saxonin ensimmäinen levy tuli 79. Sen nimi oli Saxon. Sitten tuli Wheels of Steel, sitten tuli Storm Armed of the Law, huippulevyjä nämä. Jos te ette ole kuullut, niin kannattaa. Sitten esimerkiksi Denim and Leather tai Power and the Glory 83, Crusader, helvetin hyvä levy 84. Sitten on tämä Innoce is no excuse 85, ja sitten Rock on Nations, Destiny, Solid Paul Rock 90, Forever Free, Dogs of War 95, Unslayer Beast 97, Metalhead 99, Killing Ground 2001, Lionheart 2004, helvetin hyvä, Inner Sanctum 2007, mistä olikin puhetta, Into the Labyrinth 2009, Call to Arms 2011, Sacrifice 2013, Battery Ram 2015, Thunderbolt 2018, Inspirations 2021 ja Carpe Diem 2022. Ja kokoelmia ties miten monta. Ja live-albumia ainakin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hittisinglejä. Ihan tuhottomasti. Vuodesta 80 tuonne 88 asti löytyy hittibiisiä. No, nyt sitten tietenkin kyseessähän on nytten, näiden uusin levy ja se on nimeltään Carpe Diem. Tartu hetkeen. Ja jos yhtään on Saksoni levyt tuttuja, niin tämä on tyypillistä Saksonia. Niin, no kokoonpano voisi katsoa tämän Carpe Diemin osalta, niin saataisiin vähän aikaa taas. Biff Buford laulu tietenkin, Paul Quinn kitara, no totta kai helvetissä, Nigel Locklear rummut, Doug Sagrat kitara ja Nips Carter basso. Ja levyhän on, siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 biisiä. Ja jos te tiedätte, mitä Saxon on, niin itse asiassa minä ajattelin, että jos minä olisin tehnyt historiikin, kun me tein nyt tästä Exoduksesta, joka on todellakin semmoinen, jota kaikki ei tiedä, niin jos olisi into, niin olisi voinut tehdä tästä Saksonista. Mutta mulla on tämä Saksonin kanssa itsellä ollut semmoinen ongelma, että tämä on hyvä. Totta helvetissä tämä on hyvä. Loistavaa musiikkia, mutta itse sitten kun on henkeä verran Manowar-ihminen, niin sitten kun on näitä maailman kovimpia bändejä ja näitä metallisia oikein huippuja, niin
tämähän on niin kuin tämä Saxon, niin tämä on helvetin kova ja on heavy metal levyjen, tai siis levybändien joukossa niin yksi, varmasti yksi kovimpia, ehdottomasti. Ja esimerkiksi tämä uusin levy, niin no miten tämä nyt sanoisi? Sanotta se vaikka näin, Saxon, se oli Elrodin kanssa 3 vuotta sitten, kun Sauron kaatoi. Saxon oli enemmän albumia kuin joillakin teistä vuosi maan päällä. Saxon julkaisee albumia vielä pitkään sen jälkeen, kun olet pölymuruja. Nämä ovat totuuksia, jotka ovat metallifanien hyväksyttävä ennen kuin he voivat jatkaa onnellista tuottavaa elämää. Nyt Saxonin 23. vitun albumi on täällä taas. Nimiään kantaa Carpe Diem. Mitä voi odottaa löytäväsi, kun seuraat ohjeita ja tartut hetkeen, niin samat helvetin vanhan NVOBHM-tuotteet. Saxon on pyörittänyt tätä kellon tarkkaa musiikkia yli 40 vuoden ajan. Se on hymnillistä 80-luvun metallia, joka toinen jalka on menneisyydessä ja toinen haudassa. Saksonissa on kuitenkin täytynyt tapahtua aina jotain erilaista, kun he loivat tämänkin albumin. Se on yksi yhtyeen raskaimmista ja johdonmukaisimmista ponnisteluista moniin vuosiin. Kuulostaa he ehkä täydeltä, mutta kykyä luoda klassista metallimusiikkia, jotka varmasti laukaisee nostalgiset aallot jokaisessa vanhassa Saxon fanissa. Vaikka tällä saatava kappaleet eivät ylläkään, niiden elinvoima ja vankka energia ei ole vanhoihin klassisiin saksoneihin luottavia fiiliksiä eikä pääse niihin, niin silti keulahahmo Bifford on hyvässä kunnossa, ottaen huomioon, että hänellä oli vähän aikaa sitten sydänkohtaus, ja kun hän halusi laulaa vähän aikaa, halusi olla vähän aikaa, oli laulaa, mutta he tulevat ja näkevät. Ja Bifordhan tekikö viime vuonna vai milloin teki soololevyn, kova jätkä. Tuntuu, että NVO, N2VOBHMM alkua, niin Saxon on jollain tavalla niin esimerkki Primal Fearille esimerkiksi. Ja sitten kappaleessa niin kuin Saxonin kiihkeimmistä biiseistä, esimerkiksi In You Face-kappaleesta on syntynyt Billy Grant on sellainen eeppinen metallihymy, jota varten minun kaltaiset vanhat heavy-dikkarit, niin kaikkien aikojen biisit, hittinsä Cruisender-loistossa, kitara oli enemmän kuin vähemmän Iron Maiden vaikutusta. Kappale toisensa jälkeen hittiä ja metallin nautinnollista hellimätöntä eteenpäin vauhilla ja rätisevällä energialla. Saxon on vaan erittäin kova edelleen. Saxonin pitäisi soittaa livenä joka kerta All for One silmäilee tietoisesti Power and the kappaleen pääriffit ja rakennetta kunnia. Jopa Power Balladin Lady in Grey on mitattu toimii, koska tempo pidetään elollisena ja riffit rapena. Kun leikkausaika on 45 minuuttia, ei ole rasvaa poistettava, tai siis ei ole turhaa täytemusiikkia. Albumi lentää ohi jokaisen kappaleen kanssa tarjoten koukkuja ja helvetin hyvää heavy metallia. Ja lisää hyvää Andy Sneap on tehnyt tässä tuotantotyöt, joka painostetaan raskaalla kitarointi. Kuulostaa paljon nuoremmalta kuin bändin tuoreet levyt. Se on Pal Queenin ja Torque Sargentin vahvistettu kitara soitto, joka ajaa Carpe Diemia kuin hullu karjan kasvattaja. Kappaleista kappaleita muistuttaen, kuinka Primal Fear käyttää paksuja rapeita riffejä kirjoittaessaan voimaa, ja se toimii yhtä hyvin kuin Saxon tekee. Piff kuulostaa Piffiltä, joskus Piffin nuoremmalta versiolta. Musiikki on toimivaa, riffit toimii, sävellykset on erittäin loistavaa. Ja Biffiähän ei ole koskaan niin kuin verrattu, mutta voisi sanoa, että Biffhän kuuluu samaan joukkoon kuin Dickinson ja Halford. Onhan se sillä kuitenkin 40 vuoden tai 40 vuoden metalli kokemusta.
Ja eikä, mutta jos vähän niin kuin vertaa niin kuin meidän niin viime vuotisen levyyn, niin King of the, tämä Saksonin uusin levy, niin ei oikeastaan niin häviä paljon paskaakaan sille. Se viime vuotinen Maidenin levy, sehän oli vuoden kovimpia tällä alueella. Ja Saxon saattaa olla ehkä arvio, pikkusen voisi arvioida, että tämä on esimerkiksi, tämä on niin kuin NVOPHM, joka on helvetinmoinen sana hirviö, niin tämä on perinteisesti Saksonin uusi tuleminen, ja tämä on helvetin kova levy. Ja jos tykkää Saksonin edellisistä levyistä, niin ehdottomasti tämä kannattaa tsekata. Ja toisaalta, mitä nyt tästä Saksonin uusimmasta levystä, niin voisi sen sanoa, että esimerkiksi biisit Ache of Stream ja The Birnbreak ja esimerkiksi Supernova ja Lady in Grey, niin loistavia, loistavia kappaleita. No mitäs tälle, annetaan tälle englantilaiselle NWOPHM, hirveälle nimihirviö Saksonin levylle Carpe Diem, tartu hetkeen. No tartutaan hetkeen. No tartutaan siinä mielessä hetken, että Carpe Diem tulee saamaan minulta saman jutun kuin mitä nyt tästä kuunnellen, sen kuuntelin ja siis tykkäsin todella, niin tulee olemaan tänä vuonna kova levy. Tulee olemaan helvetin kova levy. Ja siis on tasaisen tappava varmaan 4/5. 4/5 ja ehdottomasti vanhemmat fanit. Ja siis heavy metallin, tuommoiset Iron Maiden, Judas Priest 80-luvun, miksei 70-luvunkin meiningin omaavat ihmiset, niin tulevat tykkäämään tästä. Tämä on hyvä levy. 4/5 Saxon. Ei varmasti yllätä ketään, että on näinkin kova levy. Mä sanon vaan, että sedät jaksaa vielä soittaa. Näin. Tässäpä tämä nyt oli sitten tämä. Ja tästä Saksonistahan, niin kuin tein, niin joillekin tämä saattaa olla vaikka ykköslevy tai bändi. Ja minä itsekin kuulun siihen, että dikkaan näistä Saksonin näistä bändistä tai näistä levyistä. Ja mutta en ole silleen fanaattinen fani, niin kuin en ole myöskään Maidenin enkä Metallicaan fanaattinen fani. En voi itseäni titoulerat todelliseksi Maiden tai Metallicaan faniksi. Niinpä, minä siis sanon kuitenkin, että 4/5 tulee taistelemaan tämän vuoden heavy metal-levyissä, niin siinä aivan prima porukan kohdalla. Siis on hyvä levy. Saxon Carpe Diem, tartutaanpa hetkeen. Näin me teemme.